No niin, ja tervetuloa takaisin tänne pelien maailmaan. Joo, Minecraftia taas vähän matkaa kaivoin siitä viime jaksostani eteenpäin. Löysin pari ferrousorea lisää. Ja noissa on EMC-arvo. Erittäin jees. Onko muuten invarissa? Ai jumakautta, näkeekö se näistä? Näkee, katsotaan invarissa. Ei, ku invar. Missä on ingotti? Tuolla. Siinäkin on! Aivan helvetti, me tarvitaan vain yksi tommonen. Okei, mitäs me tehdään? Elikkä... Jos mä tunken ton yhden ingotin tonne... Riittääkö me laava? Me tarvitaan muuten tommonen... Moldi. Ingotti. Siitä niin. Pistäis noi oret tonne, mitä löytyy. Voitais pistää toi redstone vähän tuohon meidän litskaan. Joo, kyllä niinku hävitäis johonkin ihme mestaan nää. Painetaan R. No nyt se tuli sinne. Jonnekin mustaa aukkoa menee piiloon. Molten Invar, erittäin hyvä. Siitä yksi. Ingot, no otan noin kaikki tuota. Aivan helkutti hyvä. Ei tarvi kaivaa, mä perskele. Noin, nyt se on opittu. Kuis paljon me tarvitaan, että jonkun verran pitää tehdä tuota niitä... Oho. Mihin me nyt on? Noin. 22 varmaan riittää. Nytten magma dynamo. Siitä, niin mikä toi on? Sponke. Elikkä... Montas niitä tarvitaan? 2 gearia, elikkä 8. 11 invaria. Sitten tarvitaan tommonen, mihin meidän yksi silveri. Meillä sitä on. Yksi silveri. Jostain. Ei jumalata, onks mun silveri? Oh. Sen mä kyllä vedetään luunissa. Taas katsoin, että on väärä. Ja tarvitaan 2 rautaingottia. Niitä olisi sopiva määrä. Alright. Let's make this. Let's make this happen. Tommonen. Kiitos. Sitten. 2. Noin. Ja sitten pitäisi olla kaikki tohon noin. Kyllä, kiitos. Näkemiin, nami, nami. Joo, me tarvitaan niitä ihme dukteja. Fluididakteja. Mitä hittoa ne oli? En mä tiedä. Katsotaan. Mod. Minkä modin juttuja? Mitä mä olin katsomassa? Eiks ne ollut ton... Minkähän hito modin ne oli? Onko ne ton... Eli thermali... Oisko thermal expansion? Niin katsotaan. Hei, mitä helvettiä? Just, hei, pysynyt siinä, kiitos. Mut, mitä fucking persettä nyt? Pitäis rullaa, no eikö tuolla ylhäällä se on toi? Joo, hehehe. Alright. Ei se ollut tän, missään helvetissä ne oli putket. Jos tässä on niitä putkia. Mikä hitto toi oli? Oho, joku tommonen.
Katsotaan tankki. Tank. Open blocksi. Täällä. No, thermal expansion. Mitä helvettiä? Tämä on tankki, me ainakin tarvitaan. Mun mielestä ne oli tosta samasta. Samasta tota... items. Thermal expansion. Menikö mä niin nopeasti vaan viimeksi? Vaikka se sanoisi joku muu sitten. Tossa on tankit. Thermal foundation on joku ihme. Nope. Mikä on synk? Mitä nää on? Great meal. Okei. Okay. Joo. Ei niinkö tinkerinkään putki voi olla. Onpas tää paljon kamaa. Niinku täällä on nää kaikki saatana aseet ja noin. Joo. No, en tiedä mikä se nyt on. Pitää kattoo. Kyllä noilla muillakin putkilla varmaan saa tehtyä sama asia. Vai saako? Mikä toi on? Oh, toi kaapeli. Siellä on helvetistä kaapeli. Siellä on kaikennäköistä. Ei oo tuttu juttu. Ei oo niitä putkia. Ei oo putkia. Missä on mun putkit? Ei. Jumalation. No ei, väkisi. Mun mielestä se oli kuin fluiditukti. Dukti. Mun nää on näitä jotain viime paskoja. No en tiedä, kyllä varmaan noillekin onnistuu sitten. Tai sitten tästä on otettu ne pois, jos se oli vaan niitten avulla, mitä pystyy tekemään sitä loputonta virtaa. Fluid pipe. Mut niin tarvii sitten varmaan jotkut tota... Hei, katsotaan semmonen saatanan... Mikäs se oli? Se oli tommonen niinku... Servo. On tässä servot. On se thermal expansion. Missä sen putketta? Mitä hittoa? Huhita, mitä mä teen? No nyt jää näkymään thermalin noin jutut. Ei tää mitään putkia. Kuka on pöllinyt mun putket, saatana? No voi helvetti näin. Ei sitten. Tosta pitäisi saada tosta fabrikaattorista putki tohon dynamoa, silleen että siihen tulee se luuppi. Mutta ei. But no! Et voi tehdä mitään kivaa enää. Eikä. Mikä fakki tää on? Okei, en tiedä. Joo, pitää tutkia asiaa. Tää on vähän perses nyt. Mä rupean itkemään, että nurkka itkeen. Onko tässä tuulipylly?
Perkele pois sinne. Wind. No ei oo. Ei oo mitään. En pala enää ikinä. En pala ikinä. No hei. Mut hei. Onpa nyt kaiken näköistä siistiä. Invari löytyä. Tommittis. Mistäs ne tonne noin noin? Eiku redstone mä haluun kiinni. Tästä vähän lisätä. Redstone. Puhuu noin. Tehdään niistä tämmösiä. 7 riittänee ehkä. Tykitellään vähän heisti. Menekään se yli tossa. Eikö ei, niin joo ei mene. Ja 5. Noi! Nyt siinä on maksimiheistit. Ei se ollu, mitä helvettiä? 40, häh? Niin kun se pistää yhden kerralla, aivan. Ei se pistä koko kasana. Ei pistä koko kasaa. Joo, pistääs noin loput tonne noin. Voit seittää tuo toinen fabrikaattori tonne laskassa. Tuohon noin. Joo, pitää katsoa jossain vaiheessa joillain muilla putkilla, miten se toimii. Tai siis saako sen toimimaan? Vai onko se poistettu oikeasti sen takia, että sitä ei käytettäisi? Paha sanoa. Mut hei, mitäs nyt tähän? Pitäisikö nää siirtää seinälle? Siellä oli kama. Okidoki, elikkä, mites meni? Eikä tule stensilit? Kö? Joo, sinne pistäis noin. Patternit. Sitten tulee toi tohon noin. Siitä rakennetaan osat. Sitten tool stationis juttuja. Ja tää pistää tonne. Tohon noin. Sitten mä haluun ton tosta pois. Ei vitsi, jääks näin sisälle? Ai perse. Jäi. Aika hyvä. Aika hyvä juttu. Voit sä pari noita tommosia crafting stationeita lisää tänne pitkin poikin. Pistää yksi vaikka tänne. Tuohon. Tänne alas voisi pistää. Vaikka tohon noin. Pitäisikö tänne ylös pistää yksi? Niin kuin täällä on jo yksi. Okei. Mitäs tää tuota ottaa muuta? Niin se toimii Steamillä. Siellä on vettä. Joku semmonen putkihässäkkä, mikä imee vedet tohon koneeseen ja sit steamii loputtomien systeemillä. En tiiä. Pistäis näitä juttuita, nämä korjautuu. No ihan ok vielä. Pistetään tohon yksi. Pistetään tännekin vielä yksi tohon. Joo, pitäisikö meidän tehdä semmosia bibliocraftin noita hyllyjä? Mitä kevättä nyt tapahtuu? Pois. Ai niin, mulla on toi termaliitut vielä tuo. Mod. Mites mä saan nyt kaikki tuohon? Okei, näin. Alright. Missä on bibliograf tossa noin? Mä haluun sieltä. Ei jumalauta, tää on perseessä tää systeemi tässä.
Bibliocraft. Nonni, tolla lailla. Ja mitähän nyt tapahtuu? Menehän pois sinä siitä. Hei, haloo, heippa, moro moro, sinne niin, kiitti. Okei, mitä nää on? Okei, miekka tommosia juttuja. Eikö noita puukkikeissejä mä halusin? Okei, eikö tuolla ihan helppo? Onko mulla semmoista ihan normaalia puutta, jossa on vähän? Tehän kun 4. 3. 3 saatiin. Okei, mihin pistetään kirjat? Niin toi smelterin kirjat piti pistää tohon noin. Pistetään sen tohon noin. Ja nehän oli jossain. Materiaalisen juu. Tossa noin. Volume 2 on siinä, niin. Pistetään volume 1 tuohon. Volume 2 tonne. Mahtavaa. Mitäs kirjoja me sitten? Onks me muut kirjoja? On meistä Stormcraftin kirja jossain. Tossa. Sitten tämä näin. Eiku tossa onkin Tinkeri vielä yksi kirja. Pistetään se tonne alahyllylle. Tänne pistetään toi Tomcraftin kirja vaikka tuohon noin. Siitä voisi ottaa ja ihmetellä niitä, jos on tarve. Onko mun muit kirjoja? Onko sulla ylhäällä kirjoja? Käydä katso. Ei oo. Täällä on joku Open Blocksin joku juttu. On ihan turha. Täällä on tommosia normikirjoja. Voitais pistää toi Open Blocksin kirja kans ainakin orran tuutti. Pystyykö tää katsoa mitä siis, mitä tää on? Joo, hyvä, hyvä juttu. Kiiva juttu, pistää sitä tonne. Pistetään tohon noin normikirjat. Ja saa tälle... Hetkinen. Mitä helvettiä? Miksi niitä ei pysty pistämään tohon noin? Vai pitääks pistää oikeesti tälleen? Hello? Eiks tonne saa tavallisia kirjoja? Aika nihkeet. No ei sitten, en mä oon saanutkaan niitä sinne niin paljon. Joo, no, mistäs toi tonne? Ei tässä semmonen... Mitä tohon tarvii? Villaa. Missäs mun villat on? Tuolla on ton väris villaa. Tää on yks tollanen. Tää löytyy noita släbejä. Katsotaan minkälainen tää on. Mikäs olisi semmonen hieno paikka? Otetaas... Tuo tosta helvettiin. Pistetään se takaisin korjaantuu. Pistetään miekka standi tohon noin. Otetaan meidän miekka tuota. Oho, wow. Onks meillä armor standi? Mun mielestä tää pitäis olla semmonen. Tossa. Mitäs siihen tarvitaan? Iron ja slabe, okei. Hui! Kuinka monta slabi? 3. 3 taas olla. Noi, pistetään se tuohon viereen. Oh yeah, meillä on kypärä. Pitäis homma josta. Sinne niin. Noi. Siit kun lähdetään sitten menemään, niin
armorit päälle ja miekka mukaan mennään. Ei mä tommos tamponi ollut, kiitos. Kiitos. Tuon mä haluun. Onks tossa EMS, että tossa on pisteestä on? Mitä helvettiä? Toi tuolta noin. Jep. Joo, hoitaisi tätä tähän näin. Tehdään tota seuraavaa kerralla vaikka toi Enchantment Table. Niin saadaan vähän tehtyä kivoja juttuja. Katsotaan, jos mä tossa off-kameraa vähän taas rakentellaan näitä seiniä tosta noin. Vähän seinää pystyy. Ja tutkin vähän noita putkijuttuja. Että onko ne otettu oikeasti pois tästä sen takia. Vai oliko ne joku muun modin putket? Vai mitä hittoa? Joo, mutta ei siinä. Jatketaan ensi kerralla ja katsotaan siellä enemmän mitä tulee. Alright, moro moro.